Mä oon Helsingistä kotosin ja mä muutin Pudasjärvelle, niin sukulaiset sanoi, että on semmoinen osa jossa kuin prosessiala, joka on aika uusi, niin se heti oli mielenkiintoinen alo. Pudasjärvi on rauhallinen paikka ja jalkapalloakin täällä on tullut harrastettua. Mun nimi on Henri Lähtälä ja opiskelen osaossa Pudasjärven yksikössä prosessialaa. Tässä alassa viehettää kaikista eniten toi työnteko, että pääsee puiden kanssa hommiin ja sahaamaan. Ja kaikista tärkein, että oppii kaikki puun lajit ja kaikki noi sahauksen tarkkuudet, turvallisuudet kaikissa koneissa ja käyttöohjeet kaikissa koneissa. Parasta täällä on ollut työnteko ja työharjoittelu on ollut enimmäkseen kaikista parasta. Ja opettajat on tosi hyviä ja täällä koulussa on piiri tosi hyvä. Hyvät ruuatkin on osaus. No mä kuuntelen enimmäkseen kaikkia musiikkia, että mikä ei ole niinku huono musiikki. Kaverit ehdottanut, että räppihommia kannattaa tehdä, niin niitä mä oon aloittanut nyt. Ruvennut sanottamaan ja keksimään sanoja aina joka ilta ja kyllä niitä sit alkaa lähteä, kun tekee niitä sanoja joka päivä.